Hyvää huomenta. Täältä vähän aamun pohdintaa ja hyvää joulun odotusta. Täällä istutaan aamulla kahvia juoden. Ja kirkasvalolampun äärellä torjutaan pahaa mieltä. Ulkona on ihan hirveä ilma. Älyttömän liukasta. Kävin hakemassa postia ja meinasin kaatua pari kertaa tossa, kun menin tuolla Loivaa alamäkeen. Ihan peiliä. Lehdessä on artikkeli Liukkausruuhka otti päivystykseen. Hiukan tuosta kaatumisesta. Kun ihminen kaatuu lonkka edellä maahan, jos käy tuuriin, niin säästyy lonkka murtumalta, mutta erittäin usein tulee tietysti mustelma, lähes aina. Mutta mustelma paranee suhteellisen nopeasti, muutamassa viikossa. Mutta yllätys, yllätys, sitten menee jonkin aikaa, niin vaivoja alkaa tulla uudestaan. Ja ihmiset ei välttämättä osaa edes yhdistää sitä siihen kaatumiseen. Mutta tämän kaatumisen seurauksena voi tulla jotakin toispuoleisuutta asentoon. Esimerkiksi suojelu voi kiertyä eteen taakse ja ristelu kallistua. Lisäksi voi tulla jännitystä jäädä päälle, eli joku lonkan koukistajat, pakarat, reiden takaosat kiristää toispuoleisesti. Ja tässä tulee se ongelma, että kun tämä jatkuu jonkin aikaa, niin kun se asento on toispuoleinen ja koko toimintahäiriö on olemassa siellä, niin sitten kudokset alkaa ärtymään. Eli vaiva tavallaan paranee, mutta sitten tulee uudestaan. Usein se on välissä kuukausia, olla puoli vuotta, joskus jopa vuosia. Ja siinä vaiheessa ei tiedä, mistä se on tullut. Joskus se yhdistetään kaatumiseen, joskus ei. Mutta mä aina kysyn ihmisiltä, kun ne tulee vastaan, että ootko kaatunut. Ja usein siellä on taustalla tämä. Tämä on yksi syy, miksi on toispuoleisia kipuja. Tässä vaiheessa on todella tärkeää, että selvitetään se toimintahäiriö, lähdetään sitä korjaamaan. Siinä ei auta pelkästään hieronnat eikä venyttelyt, eikä varsinkaan mikään kortisonipiikit tonne lonkaan tai jatkuva pillereiden syönti. No oireen hoitamista, täytyy selvittää syy. Eli jos sä oot kaatunut puoli vuotta sitten, sulla on toispuoleista kipua lonkassa, et pysty nukkua lonkan päällä, olet kävellessä se sattuu, kävellys on vaappuvaa ja ikä on usein jokin 40. Niin kannattaa hakeutua lonkkaspesialistin hoitoon, koska mä pystyn hyvin auttamaan teitä. Ei kannata kärsiä. Hyvää joulua.